Moi! Tervetuloa, mä oon stand-up-koomikko Iikka Kivi ja tämä on Iikka kehuu kirjoja. Ja kuten sarjan nimi yksiselitteisesti kertoo, niin nyt on aika alkaa kehua kirjoja. Tänään ensimmäisenä suomalainen zen-opas, jonka on kirjoittanut Tae Hye, eli Mikael Niinimäki. Ja mä siis itse harjoitan zeniä, joten mä luen zen-kirjoja aika paljon, mutta tää on siinä mielessä erinomainen ja vähän poikkeuksellinen, että monet zen-kirjat keskittyy tosi paljon sellaisiin niin kuin isoihin ajatuskuvioihin ja niiden käsittelyyn ja maalailuun ja sellaiseen vähän niin kuin yläpilveen suoraan sanottuna. Tämä on todella käytännönläheinen, sellainen niin kuin perusasioita painottava kirja, jossa ei niinkään kelailla mitään isoja, vaan kerrotaan, miten istutaan, missä istutaan, miten hengitetään, miten luonnossa meditoidaan. Ja siinä käytännönläheisyydessä tämä on oikeasti suomalainen zen-opas, koska vaikka suomalainen nyt johonkin zeniin rupeisi, niin ei tässä ruveta haihattelemaan, kun tässä tehdään vähän töitä ja näin. Mutta tämä on tosi hyvä perusteos. On täällä siis myös totta kai zen filosofia ja niitä ajatuksia, mutta jos haluaa sellaisen hyvän peruskirjan, josta aloittaa läsnäoloharjoitukset ja mietiskely, niin erinomainen valinta, suomalainen zen-kirja. Seuraavaksi jalka lipsahtaa ihan hitusen mainoksen ja sukulaisten suosimisen puolelle, mutta siihen on hyvä syy, koska mun äiti Ulla-Mari Kivi on kirjailija ja hän on kirjoittanut erinomaisen kirjan nimeltä Perintö. Äiti on siis kirjoittanut aika monta kirjaa, novellikokoelmia, tällaisten romanttisten romaanien sarjan, mutta tämä on mun mielestä paras, mitä hän on tehnyt. Tämä siis kertoo ylikuormittuneesta kuntatason työntekijästä, joka saa yllättäen perinnön, josta suku ei sitten oikein pidä. Ja tässä on tosi uskottavaa, pientä draamaa, uskottavia henkilöhahmoja. Tämä tuntuu siltä, niin kuin tässä olisi ollut siivu todellista Suomea. Ja tämä on myös paikoin aika koskettava, tulee vettä silmistä. Suosittelen ostamaan ja lukemaan tämän kirjan. Totta kai siksi, että musta on kiva, että mun äidille tulee hyvä mieli, mutta myös siksi, että tämä on oikeasti mukaansa tempaava ja otteessaan pitävä hyvä kertomus, jossa tuntuu olevan kyse aidoista ihmisistä. Lukekaa. Perintö, Ulla-Mari Kivi. Sitten palaamme kapitalismin hetteikeltä takaisin henkisille vesille. Villigis Jägerin Aalto on meri, mystinen henkisyys. Tämäkin on zen-kirja periaatteessa, mutta tämä on kristillinen zen-kirja. Tämä on kirjoittanut pappi, katolinen pappi, joka on opiskellut myös zen-mestariksi. Ja siksi tässä on uudelta tuntuvia näkökulmia. Me on luettu siis zen-kirjat, yleensä kirjoitetaan aina buddhalaisuuden tai tällaisen niin kuin itämaisen filosofian kautta. Ja siksi oli hyvin kiinnostavaa nähdä, että miten zen ja mindfulness ja läsnäolo kytketään ja käsitellään kristinuskon oppien kautta. Ja Jäger on kyllä siis kelannut näitä hommia. Niistä ei tule sellainen fiilis, että tässä nyt on jonkin vanhaa Jeesuksen juttuun vähän, teettekö, lätkästyt zeniä päälle, vaan hän oikeasti kaivaa sieltä ihan semmoisia merkityksiä, mitä itselle ei ole koskaan tullut edes mieleen. Ja siksikin tämäkin voisi sopia itse asiassa aika monelle suomalaiselle ekaksi zen-kirjaksi, koska tässä puhutaan silleen tuttujen käsitteiden kautta, kristinuskon käsitteiden kautta zenistä, ja se voi olla monelle semmoinen niin kuin helpottava askel. Plus, että tämä mainittei sen, että ei sillä ole mitään väliä, että mitä uskontoa sä oot, koska Jägerin mukaan kaikki uskonnot on lopulta niin kuin yhtä ja samaa, siis siinä mielessä, että katsellaan samaa totuutta erilaisten niin kuin värillisten ikkunoiden läpi, joista jokainen antaa sille jumalalliselle valolle oman sävyynsä. Se on hieno kuva, ja mäkin, vaikka mä oon agnostikko, niin kyllä mäkin vähän tuolla tavalla ajattelen. Plus, että Jäger on kyllä sitten myös tiukka paukuttaja ja kriitikkoja, ja hän ei silleen yhtään säästele. Ja Jäger on etenkin sitä mieltä, että varsinkin kristinusko, sen sijaan, että se olisi keskittynyt siihen, että miten ihmiset löytää Jumalan ja löytää elämänsä sellaisen rakkauden ja jumalallisen rauhan, sen sijaan on keskitytty vuosisatoja kaikenlaisiin dogmaattisiin uskonkiistoihin ja yritetty järkeistää uskontoa. Ja Jägerin väylä on taas ihan toinen, että hän ei niinku yritäkään järkeistää sinänsä tällaisia asioita, vaan heittäytyy sellaiseen mystiikkaan. Ja vaikka mä en ole itse kristitty, enkä erityisen uskonnollinen ihminen kai ainakaan nykyään, niin mä oon Jägerin kanssa samaa mieltä tästä keskeisestä pointista, koska mustakin olisi kauhean kiva, jos vaikka Suomessa luterilaisen kirkon kirkolliskokous keskittyisi miettimään, että miten me voitaisiin parantaa ihmisten hyvinvointia rukouksen kautta, sen sijaan, että ne taas kerran väittelisivät, että no mitenkäs nämä homot nyt sitten. Seuraava kirja. Tänään ollaan sitten oikeastaan aika syvällä tuolla meidän niin kuin nörttiyden poukamassa. Nämä ei ehkä ole tällä kertaa niin tällaisia yleispäteviä kirjavinkkejä, mutta ihan sama, tämä on mun sarja ja teen mitä huvittaa. Mä oon siis tosi kova Beatles-fani ja Beatles-nörtti, ja yksi parhaista Beatles-kirjoista, mitä olen koskaan lukenut, on Kovan päivän kirja. Tässä siis käydään läpi, ei enempää eikä vähempää kuin kaikki Beatlesin biisit. Miten ne on syntynyt, minkälaisia tarinoita niihin liittyy, minkälaisia musiikillisia vaikutteita niissä on. Ja tämä on kyllä siis Beatles-nörtin semmonen aarearkku, jos se musiikki siis kiinnostaa.
Ja onhan tässä myös siis todella paljon hienoa kuvitusta. Tässä esimerkiksi on John Lennon hiihtämässä. Hän sanoi tuon kuvan ottamisen jälkeen, että hän on suurempi kuin Jeesukset. Anteeksi tämä vitsi. Ja heitän tarjolle vielä yhden tämmöisen anekdootin. Esimerkiksi Yesterday, joka lienee Beatlesin tunnetuimpia kappaleita, niin siitä tässä kerrotaan sillä tavalla, että Paul McCartney, kun hän heräsi yksi aamu, niin hän oli se biisi valmiiksi päässä. Hän meni saman tien pianolle ja rupesi soittamaan, ja se oli koko melodia, koko kappale. Ja sitten hänelle iski huijarisyndrooma, että kun tämä tuli näin helposti, niin tämä on varmaan joku vanha sävellys, jonka hänen aivot on vaan niin kuin tavallaan väitä, että se on nyt hänen omansa. Mun pää tekee tuota samaa vitsien kanssa. Ja kuukauden Paul McCartney niin kuin soitti sitä biisiä kaikille, että ootteko varma, että ette ole kuulleet tätä. Se on mieletöntä jotenkin, että niin kuin ton tason taiteilija, että mä herään ja mulla on päässyt yksi kaikkein oikein klassikko pop-biiseistä, ja sitten kuukauden huijarisyndrooma. Kyllä tää on varmaan joku muu tehnyt. Mahtavia tarinoita. Hieno kirja. Ja sitten viimeisenä, mähän viime jaksossa sanoin, että mä tykkään tosi paljon selata kuvakirjoja ja taidekirjoja. Ja yksi mun aivan ehdoton lempparigenre on luontokuvakirjat, lintukuvakirjat. Ja näitä on Suomessa todella paljon, todella hyviä, törkeän hyviä. Mutta tää on kyllä silti yksi parhaista. Tää on Jari Peltomäki, Tomi Muukkonen, Arto Juvonen ja Markus Varesvuon tehneet tällaisen kokoelmakirjan 4 ehkä Suomen ainakin teknisesti parhaimmistoon kuuluvalta lintukuvaajalta. Kaikki parhaat kuvat tietyltä ajanjaksolta ja on kyllä upeaa kamaa. Nämä jäbät todella tietää, miten lintuja kuvataan. Esimerkiksi tässä Tilhi nappaa hyttysen kesken ilmalennon. Ei ole ihan helppo ruutu. Voin kertoa, että tätä on varmaan saanut hakea jonkun verran. Ja tokihan tässäkin nyt pikkusen vedetään kotiin päin, koska mähän siis asun Limingassa ja Jari Peltomäki yksi tämän kirjan tekijöistä asuu myös Limingassa. Ja tässä esimerkiksi on kuvattuna liminkalainen suopöllö. Nehän ne on parhaita suopöllöjä, mitä Suomesta löytyy. Ja suosittelen erityisesti kaikkia luovia ihmisiä lukemaan tämmöisiä kirjoja, koska vaikka tälle tekniselle tasolle, millä nämä kuvaajat on, niin sille on hyvin vaikea päästä totta kai, ja munkin pitäisi koko elämäni niin kuin käytännössä omistaa lintukuvaukselle, että mä pääsisin läheskään samaan. Ja sitä mä en tietenkään voi tehdä, mutta samalla kun katsoo tämmöisiä kirjoja, niin saa visuaalisia ideoita. Miten kuvat sommitellaan, minkälaisia valoja niissä on, minkälaisia tarinoita niillä voi kertoa, ja se kaikki ruokkii taiteilijan mielikuvitusta ja on sille hyväksi. Niin suosittelen niin kuin oman tavallaan taiteenlajin ja sitten myös omien kiinnostuksen kohteiden ulkopuolelta hakemaan visuaalisia virikkeitä, koska ne aina ruokkii jotakin uutta ja siistiä. No niin, tämmönen jakso tällä kertaa. Kiitos teille, voikaa hyvin, tilatkaa kanava, mukavaa loppukesää. Moi moi!